Suomalaisen kirjan museo Pukstaavi sijaitsee kulttuurihistoriallisesti merkittävässä Beckmannin talossa Sastamalan kaupungissa entisessä Vammalassa ja sitä ympäröineessä Tyrvään pitäjässä. Luonnonkauniin Rautaveden kansallismaisemassa seisova vanha apteekkirakennus on kokenut monta vaihetta ja tuntee monta tarinaa. Vuonna 1888 paikkakunnalle saapui uusi apteekkari Otfried Abelard Beckmann. Hän harjoitti apteekkinsa yhteydessä siemenkauppaa, piti hedelmätarhaa ja toimi limonaaditehtailijana. Hän myös perusti liikkeeseensä pitäjän ensimmäisen kirjakaupan. Apteekki hallitsi elämänmenoa Tyrväällä. Sen suojissa kokoontuneen totiseuran ja ompelupiirin puitteissa käytiin vireää yhteiskunnallista keskustelua. Tämä johti Vammalan kauppalan ja monen merkittävän laitoksen, kuten yhteiskoulun syntymiseen. Apteekkarin ensimmäinen vaimo Hanna Jestrin kuoli vain 29-vuotiaana. Sveitsitär Maria Chopp, apteekkarin toinen puoliso, toi Tyrväälle saapuessaan mukanaan tuulahduksen kansainvälisyyttä ja kasvatti apteekkarin ennestään 5-lapsista perhettä 11 jälkeläisellä. Vuoden 1918 sisällissodan melskeissä Vammalan kauppala kärsi suuria menetyksiä. Kauppalassa riehunut palo tuhosi myös Vammalan apteekin päärakennuksen. Samassa pihapiirissä oleva 1890-luvulla rakennettu tornihuvila säilyi palosta kuin ihmeen kaupalla. Kaunis nikkarityylinen huvila on toiminut myöhemmin yksityisasuntona ja koululaiskortteerina. Uutta apteekkirakennusta entisen sijoille kutsuttiin suunnittelemaan nuori arkkitehti Otto Iivari Mörman. Uusi apteekki valmistui vuonna 1920. Apteekissa liikkui kirjavaa kansaa. Yksi mielenkiintoisimmista asukkaista lienee ollut Sulinin Kalle, joka vietti kouluaikansa suurelta osin apteekkarin kodissa. Myöhemmin Kalle tuli tunnetuksi runoilijana nimeltä Kaarlo Sarkia. Kauniin ranskan kielen ääntämyksen hänen sanottiin oppineen apteekkarin rouvalta. Omaa tärkeää työtään suoritti apteekin monilukuinen työväki sekä puutarhurit ja pyykkärit. Mittavassa puutarhassa viljeltiin viinirypäleitä 2 lämmitetyssä kasvihuoneessa. Apteekin yhteydessä toimi lisäksi pesula ja mankeli kylän väen yhteisessä käytössä. Apteekkari kuoli talvisodan kynnyksellä 78 vuoden iässä. Kaarlo Sarkia kuvailee häntä muistorunossaan seuraavin sanoin. Miten hän, joka orvoille hoivaa ja leskille leipää soi, joka 1000 kestitsi suojissa talonsa heljän, on muuttanut majansa väliin laudan 4, mihin ihminen ainoakaan ei luoksensa astua voi. Elämä Beckmannin talossa jatkui. Sotien jälkeen rakennus jaettiin pienemmiksi asunnoiksi ja talo täyttyi uudisasukkaista. Katutason apteekki eli uutta elämää vuoroin hammaslääkärin vastaanottona, kampaamona, kenkäkauppana, vaatetusliikkeenä, sähköliikkeenä, hautaustoimistona ja kirpputorina. Muistelmat näiltä ajoilta osoittavat, että Beckmannin talo on aina ollut monipuolisen elämän keskus. Vammalan kaupunki osti kiinteistön Beckmannin suvulta vuonna 2008.
3 vuotta myöhemmin, Vammalan muututtua Sastamalaksi, talossa avasi ovensa Pukstaavi, suomalaisen kirjan museo.